Päivää. Tässä on Fabe BioGS 1.0 Micro CHP-laite. 24 kilowattituntia sähköä ja 140 kilowattituntia lämpöä vuorokaudessa on kapasiteetti. Ja mulla polttoaineena tai energialähteenä on 8 millinen puupelletti. Ja mua on pyydetty vähän tarkemmin kertomaan, kuinka se toimii. Niin ajattelin, että otetaan tästä kuoret pois ja vilkastaa pääkomponentit, mitä siellä sisällä on. Ja samalla koitan vähän kertoa, mitä mikäkin tekee ja miten se toimii. Lähdetään katsomaan. Nyt on kuoret otettu ympäriltä pois ja voidaan katsoa, että mitä siellä koneen sisällä on. Sieltä tulee pellettiruuvi kaasuttimen päälle. Siinä on vaihemoottori, 24-volttinen servomoottori, missä on tässä pieni epäkesko tärisitin, parantaa pelletin virtausta tonne kaasuttimeen. No, siinä on tietysti pellettisäiliön pintavahti. Ja tosta jos katsotaan, niin oliko tuolta? Tässä on biomassaventtiili, mikä sulkeutuu silloin kun laite pysähtyy, ja silloin sieltä ei pääse käryä ja hajua tulemaan pihalle, eikä myöskään saa happea tonne pyrolyysiin. Ja siinä on ultraäänianturi tuossa, mikä vahtii sitä. Tai pitää kertoa järjestelmälle, että minkä verran siellä on sitä pellettiä prosessissa ja ylläpitää tarkasti sen oikein määrän siellä valmiina kaasutettavaksi. Alapäässä on sitten samanlainen vaihemoottori ja tärisytyn elementti siinäkin. Ja täällä on sitten lämmön talteenotto 1/3 kautta lämpökatko, mikä estää lämmön tai vähentää lämmön johtumista täältä reaktorista tänne ruuviin ja moottoriin ja hiileen. Täällä on sitten hiiliruuvin lämpötilaanturi. Siinä on hiilenpudotusventtiili, estää hapen pääsyn tonne pyrolyysiin. Ja tässä on sitten hiilen lämpötila, ei lämpötila, vaan hiilen pinnan korkeus. Ja toimilaitteet on molemmissa samoja. Ja niitä on kolmas vielä tuolla paloilmaventtiilinä. Mutta lyhyesti niin tuolta tulee pelletti, putoo reaktoriin. Kaasutuksen jälkeen ruuvataan tänne säiliöön. Ja siinä välissä sieltä puukaasu imetää täältä letkua tai putkea tai pusaa putkea myöten polttimeen, mikä on täällä tämän alla. Ja mennään tälle puolelle. Eli puukaasu tulee tuolta tänne polttimeen. Täältä tulee paloilma tämän venttiilin läpite. Täällä ja se sekoittuu ja sekoitetaan ja sytytetään täällä näin. Ja tuossa on sitten lambda-anturi, minkä perusteella sitten tuota paloilmaa ja savukaasuimurin tehoa säädetään.
ja paloilman määrää. Tässä on sitten toinen lämmön talteenotto kautta lämpökatko. Itse asiassa niitä on 4, jos kaikki lasketaan yhteen. Eli tuolta tulee varajan pohjalta viileä vesi kiertovesipumppuun. Mä otan vähän valoa tähän, jos näkisi vähän paremmin. Onko sitä enemmän haittaa? Elikkä täältä tulee kiertovesipumpulle varajalta viileä vesi. Siitä se jatkuu virtausmittauksen ja lämpötilamittauksen tuolla. Virtausmittauksen läpi tästä tänne Stirlingin kylmäpää. Eli se menee ensimmäisenä tänne, koska se on viileimmillään tässä ja silloin saadaan se isoin lämpötilaero tuohon Stirling-moottorille. Tuolta sitten, mistä sen näkisi? Noista toi alempi putki tulee sieltä Stirlingin kylmästä päästä. Sieltä se jatkaa matkaa. Katsotaanpas. Se menee kondensointiyksikköön, missä savukaasu kondensoidaan. Eli täällä putkessa siellä on kierrukka, missä kiertää vesi, jossa on tehokkaat lämmön talteenottorivat. Ja savukaasu tulee sen läpite sieltä, missä se savukaasu kondensoituu ja vesi valuu sitten, kondenssivesi valuu tänne säiliön pohjalle tai putken pohjalle, missä on säiliö. Vedenpinta kun saavuttaa tämän rajan, vastusarvo muuttuu sillä lailla, että järjestelmä käynnistää tuolla olevan pumpun. Ja se sitten pumppaa kondenssiveden viemäriin. Sitten täältä kondensointiyksiköltä tuleva jo hyvinkin lämmin vesi menee seuraavaksi tänne, mikä toimii lämpökatkona ton Stirlingin ja polttimen välillä. Ja täältä se tulee pois ja menee vielä viimeisenä käymään siellä alussa näytetyn hiiliruuvin yläpäässä. Ja sieltä se sitten lähtee tonne varaajan yläpäähän. Ja mitäs sitten? No, tässä on tosiaan savukaasuimuri. Tuolla näkyy pikkasen savukaasun lämpötila-anturia. Voisi näkyä jostain toisesta kulmasta paremmin. Tuolla. Ja savukaasu on maksimissaan 70 astetta. Itse en ole vielä kertaakaan nähnyt, että olisi ollut niin kuumaa, että kuumimmillaan muistaakseni 63 astetta ollut. Ja mitäs sitten? No, tää on tosiaan se laitteen erikoisuus ton puukaasuttimen lisäksi. Microgenin valmistama lineaarinen vapaamäntä Stirling-generaattori. Tarkoittaa sitä, että siinä ei ole mitään pyöriviä osia, vaan se on lineaarinen liike, missä on kestomagneetit ja käämit ympärillä. Ja se värähtelee sitten verkon tahtiin ja tuottaa sitten 230 volttia ja 50 hertsiä on taajuus. Tuottaa sillä tekniikalla sähköä sitten.
yksivaiheinen. Siellä on kytkennät. Tuolla on lanikaapeli tuossa. Se menee tuohon reitittimeen. Ja sitä kautta sitten saa akku- ja varaustason inverterin välittämänä ja inverterin kuormat ja niin edelleen. Tuossa tulee varaajalta VT1000 lämpötila-anturi tai sen kaapeli, minkä perusteella sitten laite pysähtyy tai käynnistyy. Lisäksi tulee vielä toi ulkolämpötila-anturi. Sitä ei tässä mulla vielä ole, mutta se on matkalla ja sillä saa sitten tehtyä ohjelmoinnit, että miten lämpöisenä varaajaa pyritään ajamaan. Siinä on digitaalitulo, analogiatulo. Niissä mulla ei ole nyt mitään. Eikä ole varsinaisesti tarvettakaan vielä ainakaan. Siellä on järjestelmän sisäiset akut. Eli kaikki toimilaitteet on 24-volttisia. Ja silloin tämä pystyy pysymään yllä tämä laite, vaikka tulisi sähkökatko. Pystyy hallitusti ajamaan itsensä tarvittaessa alas. Mulla laite on kytketty inverterin AC hätäulostulopuolelle tai varavoimapuolelle. Niin laite pysyy päällä, vaikka tulisi sähkökatko, niin se pystyy tahistumaan siihen inverterin luomaan verkkoon. Näin. Pistäkää kysymyksiä, mitä tulee mieleeni. Niin katsotaan, osaanko vastata. Voisin ottaa tuosta vielä sen verran, että pikkasen noita eristeitä päältä pois, niin nähdään minkä näköinen se polti on. Joo, otin siitä ton päällimmäisen eristeen pois. En viitti tätä ottaa sitä pois, siitä nyt ei mitään iloa olekaan, mutta en tiedä onko tästäkään, mutta pääsepä näkemään pikkasen tätä, miltä tämä näyttää. Eli tämmönen on tää puukaasuputki ja tässä on sitten polttimen se kansi. Siinä on lämpötila-anturi, lambda-anturi. Ja tässä näkyy hyvin se miten se yhtyy tuohon. Savukaasut menee tonne kondensointiyksikköön. Siinä on lämmön luovutuselementti. Pitää pikkasen viileämpänä lambdan elektroniikkaa. Joo, ei mitään. Pistäkääpäs kysymyksiä ja mitä tulee mieleeni, niin koitetaan vastailla. Kiitos.